Morjesta vaan, eli myynnissä vuoden 2015 Porsche Cayenne SE Hybrid, joka on siis plug-in hybrid ja sillä sähköllä pääsee tällä hetkellä kesäkeleissä noin 25 kilsaa. Auto on just huollettu ja sinne on vaihdettu öljynerotin ja imusarjan tiivisteet muun muassa. Tosi siistis kunnossa on ihan pari kiveiskemää tuossa nokassa ja sitten tuossa tietysti näkyy tällaista pientä kulumaa ja sitten tuossa yhdessä kahvassa on tommonen pieni musta maali lähtenyt siitä muovikahvasta. Muuten tosi hyvässä kunnossa ja kaikki toimii niin kuin pitää. Ja niin kuin itse olen tykännyt kyllä tästä autosta tosi paljon, että just on vaihdettu noin öljyt ja suodattimet myöskin ja noin moniurahihnat ja näin. Koitan saada auton käyntiin tosta sähköllä, niin en tiedä miten lähtee. Toivotaan, että käynnistyy myös. Eli kone lähti käyntiin. Joo, no se sammuu heti kun on sähköä tossa sen verran. Mut joo, kaikki toimii. Kattoluukku lähtee siitä auki. Joo, tuukkojalle jos kiinnostaa. Kiitos.